Odottaisitteko te tässä? Käyn ilmoittamassa, että sain haettua teidät. Joo, toki. Emme me tästä mihinkään lähde. Hienoa. Minäpä tästä lähden nyt. Tule vain sisään, Yellow. Hain tulokkaat. Hienoa. Tästä lähtien voi luottaa sinuun. Pyydän Fulfia ja Bobia tulemaan. He voisivat auttaa sinua vähän. Fulf, Bob, tulkaa B-aulaan. Yellow tarvitsee apuanne. Kiitos paljon. Minäpä tässä lähden nyt. Voit tutkia vähän lähistöä. Eräät 2 henkilöä, jotka auttavat meitä, tulevat aivan kohta. Wow. Tässä meidän näköjään asutaan meidän koko loppuelämä. Näyttää ihan hyvältä paikalta. Hei, mulle tuli vähän nälkää. Mentäisikö vaikka syömään? Ehdottomasti me mennään syömään. No vois varmasti ohjeistaa meitä vähän, että mistä saa ruokaa ja tarviiko sitä maksaa ja muuta. Anteeksi häiriö, mutta mistä täältä saa ruokaa? Ai, tulokkaita. Ja tiedoksi vaan teille tulokkaille, jos ette vielä tienneet, ruokaa saa ruokalasta. Olemme pahoillamme, että häiritsemme ruokailuasi, neiti, mutta olisi kiva tietää, mistä sitä ruokaa oikein saisi. Älä viitti, Katariina, me ei haluta hankaluuksia muiden kanssa. Olen pahoillani ystäväni käytöksestä. Me tässä taidammekin lähteä. Tää ei jää tähän. Tulokkaat. Mihin jäimmekään? Vau, kamut, tulkaa katsoa, täällä on ihan sikaiso huone. Tulkaa nyt. Tuu, Katariina. Mennään minun Yellow'lla. Ne on 2 henkilöä, jotka auttaa meitä. Ne on varmaan jo tullut. Meidän kannattaisi jo palata ennen kuin Yellow ihmettelee, missä me ollaan. Kai sä nyt tuut Diana tänne. Tuu, meillä voisi olla ihan sikahauskaa täällä. Sori hei Katariina, mutta me taidan pysyä vanhassa suunnitelmassa. Mun mielestä on parempi, jos me palattais vaan Yellow'llaan. Joten tuu mukaan tai et, mä menen nyt ainakin Misun kanssa. Tuu perässä. Hienoa, että saavuitte. Bob ja Fulf varmasti tulevat pian. Misu ja Katariina ei koskaan opi pitämään hauskaa. Ne aina jättää kaiken hauskan väliin, vaan jonkun tyhmien sääntöjen takia. Oot sä eksynyt? Sä näytät uudelta, etkä taida ehkä tietää minne oot menossa tai muuta. Valitettavasti mä tiedän ihan hyvin missä mä oon. Mä oon ihan lähellä mun kavereita. Ja mä en tarvitse teidän apua. No, jos tarvitset apua, löydät meidät B-aulasta nyt ainakin lähiminuutteina. Muuten löydät huoneestamme. Huoneen numeromme. Olemme yhteisessä huoneessa ja numeromme on 271. Löydät sieltä huoneesta meidät. Lähdemme nyt viemään uusia tulokkaita huoneisiin. Näemme varmasti pian taas. Selvä, näemme sitten.